Hyvää päivää, hyvä seminaariväki. Olen Rasa, Aisauspolun käynyt nuori. Aloitin noin 5-vuotiaana ja tähänkin asti olen ollut Aisauts-järjestössä mukana aktiivisesti, niin pelatessa kuin muissakin toiminnoissa. Mitä Rasa, sä sanoit tuossa äsken, että Aisauts, sä oot ollut Aisautsissa, mutta sä oot aina Aisauts. Mitä sä tarkoitit sillä? Jääkö se sydämeen niin vahvasti se juttu? Se jää sydämeen kyllä, eli vaikka en fyysisestikään enää pelaa jalkapalloa Aisartsissa, niin Aisarts on aina sydämessä ja siinä olen mukana aina ihan loppuun asti. Et se side on niin vahva, että se ei tule katkeamaan millään. Jos ajatellaan niitä ensimmäisiä vuosia pikkupoikana, kun Aisartsiin liittyy, niin millaisia muistoja sieltä erityisesti on siitä arjesta, elämästä Aisartsin kanssa? No se kaikki lähti mun päiväkodista liikkeelle, eli moni 5-vuotiaana tuolla Siltamäen päiväkodissa nimeltä Santtu, ja sinne tuli kaksi kaveria, Ville ja mun kasvattaja Vellu, niin tulivat sinne ihan yksinkertaisesti kysyä, että kuka haluaa lähteä pelaamaan jalkapalloa. Mä luulin, että se on joku välituntityyppisen fudiksen meininki, niin mä nostin heti käden ylös ja meni hetki ennen kuin mä tajusin, että mä oon joukkueessa. Ja siitä sitten ollaan jatkettu, että näin. Mitä sä ajattelet näiden vuosien aikana, kun sait kulkea aktiivisesti siellä mukana ja nyt näissä muissa tehtävissä ja Aisartsin sanansaattajana tietyllä tavalla, niin mitkä on sellaisia asioita, arvoja, jotka jäi sulle tärkeäksi siltä matkalta? No tosiaan se, että mä sain heti alkuun tuntea kuuluvani osaksi johonkin. Että mä sain mun vapaa-ajalle paljonkin tekemistä, ja se oli niinku se paras asia siinä. Ja se, että mä niinku pääsin tutustumaan ihmisiin, erilaisiin ihmisiin niin nuoressa iässä, että siellä oli ihan eri kulttuureista, eri perheistä, eri maalaisia kavereita, joukkuekavereita, joista sitten niinku tuli niin sanotusti kuin oma perhe, toinen perhe sille joukkueelle. Niinku, en mä lähtisi sitä joukkueeksi kutsumaan, että perhe se on mulle, että vieläkin ollaan yhteyksissä kundien kanssa, että mitä siinä on heti alkanut oppia, niin on just se, että suvaitsevaisuus, kaikki ollaan tasa-arvoisia, ihan sama mistä ollaan, mistä tullaan, minkälaisia ollaan, niin sen oppi heti siinä nuoressa iässä ja se on edesauttanut niin kuin tulevaisuutta nähden tosi paljon muakin. Että hieno juttu. Sä oot ammattimies töissä, ammattiin valmistunut. Mitä sä ajattelit, opettiko Aisauts sulle sellaista sellaista jämäkkyyttä siinä, että oma arki hoidetaan ja hommissa mennään eteenpäin. Kyllä, kyllä. Isona osana myös. Kyllä, kyllä. Sehän heti alkuun koulussakin, kun oltiin yhteistyössä, niin kuin oma kasvattaja oli mukaan koulussa, piti tämmöisiä iltapäiväkerhoja ja sen tyyppistä touhua, niin siinä heti aina opetettiin, miten hoitaa asiat ja miten mennä eteenpäin. Että nytkin kun olen valmistunut koulusta ja päässyt ammattiin, niin ne asiat, mitä mä opin sen viimeisen 12 vuoden aikana, mitä mä oon oppinut, niin kaikki tämmöiset, kuten sanoin, suvaitsevaisuus ja se, että sä tuut toimeen muiden ihmisten kanssa, niin on todella paljon edesauttanut mun sosiaalista toimintaakin muiden ihmisten kanssa. Et mä oon heti pienestä asti saanut kokea itseni muiden ihmisten ympärillä, joka on sitten, kuten sanoin, sitä vuorovaikutustoimintaa ja sosiaalista toimintaa, muiden ihmisten kanssa toimeen tulemista todella paljon. Että se on ollut todella hyödyllistä mulle. Tuossa ministeri Saarikko hienosti sanoi sen rinnalla kulkija. Jos ajattelet vaikka Vellua omana kasvattajana, niin mitä sä oot siltä rinnalla kulkijalta matkaasi saanut? Tai Villeä, ketä sulla on ollut siinä? Mitkä on sulla siinä? Villeä ja Vellua mä katson kuin omia vanhempia. Siinä mielessä, että sen kaiken avun niin urheilussa, omassa elämässä, kouluhommissa olen saanut heiltä semmoiset matkaeväät, että mä itse tulisin pärjäämään jatkossakin. Niin kyllä mä sanoisin, että se on jeesannut mua tosi paljon, koska no mikä siinä nyt tulee, että sanotko sen kysymyksen uudestaan? Ei, sä oot vastannut siihen jo. Ai mä vastasin. Vähän rupesin. Mä mahdollisuus seminaarin osallistujilla kysyä Rasalta joku kysymys. Antakaa tulla vaan. Löytyykö sieltä
sieltä joku kysymys, jota haluatte Rasalle esittää. Joo. Ministeri saa. Joo, ennen kuin mun pitää lähteä tuonne eduskunnan istuntoon tästä, niin mä haluaisin kysyä niin, että miten sä niin kuin ajattelet sun omaa polkua lapsuudesta nuoruuteen, niin mikä on niin kuin ollut siinä Icehatsissa tai ylipäätään ottaa, miten sua on tuettu, niin mikä on ollut kaikkein ratkaisevin juttu? Jos sun pitäisi sanoa, että jos asiat olisikin mennyt vaikka jostain syystä huonommin, niin mikä oli se seikka, että sä oot pärjännyt elämässä, noin, että sä vaikutat kauhean tasapainoiselta ja sulla on koulutus sun kertomaan mukaan, mitkä oli ne seikat, jotka auttoi niin, että se juttu on mennyt näin hyvin? Ymmärrän kysymyksen. Eli se siinä, että no, mulla on omat vanhemmat ja myös mulla on Icehearts-kasvattajat, jotka mä katson vanhempina. Niin tietenkin jokaisen lapsella on joitain asioita, mitä ei oikein osaa avata omille vanhemmille. Niin siinä vaiheessa se toinen henkilö, kelle on pystynyt näitä avaamaan, on just oma kasvattaja, oma Icehearts-piiri. Eli mä oon pystynyt aina esimerkiksi Vellulle tai Villelle, mä oon pystynyt soittamaan ja kysymään tietyistä asioista apua, jos mä oon ollut ongelmia joidenkin asioiden kanssa, niin joista mä en oikeasti uskaltanut puhua mun omille vanhemmille syystä, että pelkään miten reagoivat siihen. Ja mä tiedän, että mä pystyn luottaa täysin tähän Icehearts-henkilöön, kasvattajan, tukihenkilöön. Mä pystyn luottaa häneen täysin siinä vaiheessa, että mun ei tarvitse kahteen kertaa miettiä sitä, että soitanko mä hänelle vai en. Että niinku kaikki ongelmat, mitä mä oon kohdannut kouluajalta ylipäätään, osaan näin sanoa, että on itsekin vähän välillä retkahtanut pois omalta oikealta tieltä, mutta tosi nopeasti on löytänyt polkuni takaisin sinne oikealle tielle, ja siihen on ollut syy se, että mä oon pystynyt ottaa yhteyttä näihin Icehearts-tukihenkilöihin, koska mä tiedän, että mä voin luottaa niihin. Hieno vastaus. Mä luulen, että tässä kun ministeri lähtee eduskuntaan, niin me voidaan kiittää Rasaa. Isot aplodit Rasaa.